Tervetuloa meidän ensimmäisen vegaanilauantain main eventtiin, eli asiantuntijapaneelikeskusteluun, jossa siis tämmöisenä jylhänä kattoteemana on tuoda iloa ja inspiraatiota vegaanihaasteeseen ja muutenkin kasviperäiseen kotikokkailuun ja safkailuun. Pidemmittä puheitta mennään asiaan. Meillä on paikalla tästä itsestäni lähipää lukien niin vegaanihaasteen toiminnanjohtaja Salla ja Viral Vegansin Pavel ja Auroran turvakodista Riina, jolle täytyy vielä uudestaan antaa respektit siitä, että tämä koko tapahtuma sai alkunsa hänen ideastaan tai kyselystään, että pitäisikö meidän yhdessä järkätä jotakin hauskaa. Nyt kun olen kertonut kaikkien etunimet, niin voidaan tehdä niin, että te saatte kertoa sitten vähän enemmän tiiviisti itsestänne ja edustamastanne organisaatiosta, eli missä kanavissa vaikutatte ja miten teidän päivittäinen toiminta inspiroi ihmisiä vegaanisen ruoan pariin? Kiitos. Joo, Tomivaran Salla ja edustan täällä vegaanihaastetta. Ja vegaanihaastehan on etupäässä tamperelaisin voimin, mutta myös me, niin kun itse olen Helsingistä, niin näin monikaupunkisesti pyöritämme tällaista kampanjaa, joka voimakkainta toimintakuukautta me eletään juuri nyt. Eli täällä varmaan tosi suurelle osalle vegaanihaaste on konseptina jotenkin tuttu. Että vegaanihaasteeseenhan voi liittyä ympäri vuoden ja me tiedotetaan ja olemme olemassa ja toimimme läpi vuoden, mutta sitten tammikuu on tämmöinen meidän päätoimintakuukausi. Ja henkilökohtaisesti itsellä tietenkin eläinoikeustaustaa, vegaanitaustaa, eläintutkijataustaa aika pitkältä ajalta, että olen täällä ollut juuri muistosfääreissä, kun täällä Kalevassa olen asunut silloin, kun aikoinaan Oikeutta eläimille -järjestö on tänne laitettu pystyyn ja muuta, niin kivaa on ollut edistää tätä asiaa. Yes, Viral Vegans, missä mä ja mun kollegat on töissä ollaan, meillä ehkä se isoin haaste, mihin me yritetään vastata, on se, että niin kuin varmasti kaikki tietää maailmassa, netissä, mediassakin on paljon vanhentunutta väärää tietoa, paljon mainoksia ruoan vastuullisuudesta tai eläinten olosuhteista, ja meidän tehtävänä on sitten oikoa näitä, tarjota ihmisille tietoa, sekä olisi kyseessä some, perinteinen media, meillä on oma podcast, Liian kuuma peruna, ja sitten kirjoitetaan tietokirjoja, eli yritetään kaikkialla, mistä ihmiset saa tietoa, niin me yritetään sinne vähän lisätä sitä luotettavaa tietoa ruoan vastuullisuudesta ja eläinten oikeuksista. Joo, sä unohdit kertoa nimes. No Pavel sä oot. Joo, hän on Pavel. Mä oon tosiaan Mattilan Riina ja edustan eläinten turvakoti Auroraa, joka on Suomen pohjoisin eläinten turvakoti. Ja ehkä toki enemmän meidän viestintä ja toiminta keskittyy niin kuin eläinten asioista puhumiseen ja eläinten oikeuksia käsitellään, mutta toki yritetään jokaisessa tapahtumassa aina kaikki on vegaanista, mitä me tarjotaan, ja sillä tavalla yritetään ehkä murtaa niitä myyttejä ja stereotypioita, että millaista on vaikka vegaaninen ruoka tai leivonnaiset, ja toki myös somessa jonkun verran yritetään sillä tavalla lempeästi tästä asiasta puhua, koska me koetaan, että ne eläimet on siinä keskiössä ja sitten ehkä se tulee siinä sivussa sit se ruoka, että se ei ole meidän fokuksen ydin, mutta kuitenkin siinä sivussa siitä puhutaan. Ja ehkä lisään vielä sen verran, että tosiaan Rovaniemellä on meidän yhdistys, mutta on täältä Pirkanmaalta kotoisin, niin ehkä ihan siitäkin syystä on tosi kiva olla täällä. Ei nyt ihan kotikonnuilla, mutta aika lähellä kuitenkin. Ja Flippi on meidän yhden lampaan kummi, niin olemme siitä tosi otettuja tästä yhteistyöstä. Siirrytään ehkä heti ruoka-aiheisiin. Milloin te itse aloitte tehdä siirtymää kasviperäiseen ruokavalioon, ja oliko teillä jotain esikuvia tai muita innostavia esimerkkejä tämän taipaleen alussa, ja mikä niiden merkitys teille oli?
minulla oli sellainen tilanne, että äitini ryhtyi kasvissyöjäksi, kun olin ehkä noin 6-vuotias. Ja se ei ollut aina maailman helpointa Iissä Pohjois-Pohjanmaalla vuonna 1980, mutta sitten mulle se on luonut sit sellaisen ympäristön, missä niinku tavallaan kasvisruoka on ollut aika normaalia. Ja vaikka lapsena lähinnä kärsin siitä, että äiti yritti tunkea minun lautaselle niin kummallisia asioita, joita en halunnut syödä, vaan halusin nakkeja. Mutta siitä huolimatta 12-vuotiaana olin ekaa kertaa puolisen vuotta kasvissyöjä. Ja sitten jotenkin luovuin siitä kuitenkin, koska se oli vähän haastavaa arjessa. Ja sitten 16-vuotiaana on ryhtynyt kasvissyöjäksi. Ja 31 vuotta sitten keväällä on ryhtynyt vegaaniksi. Ja esikuvista niin mä olin kuullut vegaaneista. Mä pidin heitä vähän erikoisina ja övereinä ihmisinä. Et mä muistan, että sanoin, että en ihan ymmärrä, miten jogurtin syöminen vahingoittaa eläimiä. Ja sitten menin kuitenkin johonkin vegaaniliiton vasta perustetun tapahtumiin ja tapasin ensimmäiset vegaanit ja sitten minulle kerrottiin, miten liha- ja maidon tuotanto liittyvät toisiinsa ja olin silleen, että jahas, no minä ryhdyn sitten vegaaniksi. Elikkä sitten muun muassa sitten Joni Purmonen, joka oli OEn niin kuin perustajia myös, niin hän oli se, joka oikeastaan selitti minulle tämän lihan ja maidon tuotannon yhteyden. Ja silloin en tosiaan vielä kauhean montaa vegaania tuntenut, eikä heitä Suomessa kovin montaa ollut. Että tämmöisiä vaikuttajayksilöitä oli sitten omassa elämässä. Äidin kaikki vaikuttamisyritykset ei siis aina mennyt kauhean menestyksellisesti aikanaan, mutta ehkä sieltä joku siemen jäi, kuten se, että idätän edelleen, niin kuin äiti aina teki. Mä oon aina niin kuin ihailevalla tavalla ihmeessä, että miten joku 12-vuotiaana tai 16-vuotiaana älyää jo niin kuin eläintuotannon ongelmakohtia ja eettisyyksiä, koska itse mietin sellainen, että silloin Pavel vaan mietti jääkiekkoa ja videopelejä ja ei edes tiennyt yhtään mitään. Mäkin olin jääkiekkofani. No niin, yksi asia yhdisti meitä. Mutta sitten mä älysin siis 26-vuotiaana, kun silloinen tyttöystävä laittoi mulle vaan, että hei, lue tämä juttu, se oli Ilta-Sanomien joku haastattelu, missä oli eläinlääkäri, ruotsalainen eläinlääkäri kertomassa, minkälaisissa olosuhteissa siat päätyy teurastamoille ja miten ne teurastetaan. Ja mä ensimmäistä kertaa älysin sen, ja mä olin syömässä just silloin lihaa. Nyt tuli semmoinen aika iso dilemma omaa päähän, mutta mä päätin, että okei, että tämä on too much, mun mielestä tämä ei ole oikein, mä jätin jo silloin lihan niin kuin kerta heitolla pois. Mutta mulla oli semmoinen niin kuin muutaman kuukauden tuskastelu, että no entäs sitten mun lemppari Oltermanni tai lemppari mozzarella. Ja sitten mä hain vahvistusta, että on ok syödä vähän väärin omasta mielestäni. Silloiselta kumppanilta mä kysyin, että onko se ihan ok, että mä ostan Oltermannia ja mun mozzarella pizzaa. Sitten se oli sellainen, ei. Sitten mä sanoin, okei, no emme sitä enää osta. Ja hän onkin ollut se henkilö, ketä mä oon ihaillut, koska hän pystyy elämään sillä tavalla, mikä vastaa hänen moraalimaailma ja sellainen, minkälainen maailma hänen mielestä pitäisi olla. Ja tekee täysin kaikkea se, minkä pystyy. Ja siksi mäkin ryhdyin hänen tuella. Ja sitten mä katselin tosi paljon siellä Earthing Eddieä. Moni varmasti tietää semmoinen, onko se nyt brittiläinen somevaikuttaja, myös nykyään tietokirjailija, niin kyllä läheiset ihmiset ja internet on toki, mikä vaikuttaa meihin, niin vaikutti minuunkin. Joo, no mäkin 16-vuotiaana kyllä ajattelin jääkiekkoa ja siitä huolimatta olen tässä edelleen. Mutta mä aloin 16-vuotiaana kasvissyöjäksi ja en silloin tuntenut ketään kasvissyöjää tai vegaania, mutta sitten toki omassa lukiossa, kun kävin taidekoulun, niin siellä kyllä oli muitakin kaltaisia, niin toki siitä sai vahvistusta, mutta mä luulen, että se mikä mulla oli se jotenkin, mistä se lähti liikkeelle, oli luultavasti ainakin Oikeutta eläimille -järjestön salakuvaukset ja niistä uutisointi oli yksi semmoinen herättäjä itselle ja sitten toki se, että on pienestä asti pitänyt oikeastaan enemmän muunlaisista otuksista kuin ihmisistä, ja tämä osittain pitää edelleenkin paikkansa, mutta toki se eläinrakkaus oli siellä pohjalla se sellainen, että koki valtavaa empatiaa. Sinua rakastan kyllä, Mirjami. Sinä olet yksi niistä harvoista. Mutta
Et kyllä se eläinrakkaus oli iso tekijä, mikä siihen vaikutti. Ja sitten toki niin kuin kirjat, että on aina lukenut paljon, niin kirjallisuudesta haki sitä tietopohjaa ja siitä se jotenkin lähti liikkeelle. Et ei ollut ehkä mitään valaistumisen kokemusta tai yksittäistä ihmistä vaan enemmän semmoinen oma pohdiskelu ja sitten jotkut yhteiskunnalliset muutokset, mitä siinä alkoi pompahella. Tästä Sallan jutusta tuli semmoinen anekdootti mieleen, että meillä kävi kerran täällä semmoinen tyyppi, joka tuossa tiskillä sanoi, että hän on ollut vegaani siitä asti, kun kaikki Suomen vegaanit tiesi toisensa nimeltä. Ja se kertoili, että ei ollut silloin vielä pehmiskoneita ja muita hurisemassa. Ei voi sanoa, että ravintolan nurkassa, kun en tiedä, oliko yhtään ravintolaakaan vielä, mistä silloin niin olisi kokonaan vegaanista ruokaa saanut. Mutta, niin. Mitkä oli, kun aloittelitte tätä vegetaipaletta, niin mitkä silloin oli semmoisia niin kuin luottotuotteita, joiden avulla sai normalisoitua tätä kasviperäisyyttä arkiruokailuun, ja onko teillä näitä samoja tuotteita edelleen käytössä, vai mitkä nykyään on semmoisia, mitä aina löytyy himasta? Haluatko aloittaa välillä? Voidaan mennä täältä. No silloin kun aloittelin, niin ei kyllä ollut mitään otlikuudeja tai tämmöisiä hyviä tuotteita, mitä nykyään, tai siis tämmöisiä, ei ollut ihan kauheasti valikoimaa, että soijarouhetta tuli syötyä ja perunaa ja porkkanaa, niin kuin kyllä niin paljon, että korvista tuli, ja soijarouhe oli aika monta vuotta, kyllä saa jäädä sinne kauppaan, että ei ihan uponnut, mutta soijarouhe oli hyvin kovassa käytössä, ja pavut ja linssit ja kaikki muukin halpa, koska oli opiskelijabudjetti silloin ja ei ollut rahaa. Nyt on toki varmaan aika lailla sama tilanne, että ei ole monta euroa tilillä, mutta nyt on onneksi puoliso, joka ostaa ruokaa kaappiin. Mutta joo, kyllä niin kuin toki perusasiat, soijarouhetta menee nykyään ja tofua olen oppinut laittamaan ja oppinut siitä tykkäämään, että sen kanssa oli kyllä hankaluuksia, että siitä en jotenkin, tuntui, että ei siitä saanut hyvää, vaikka yritti kaikki mahdolliset kikat. Mutta nyt varmaan löytyy sitä tofua aina kaapista ja hernistä, ja sitten kyllä löytyy noita Alpro-jogurtteja, että niistä mä tykkään tosi paljon. Vaikka mä oon ollut vasta 6-7 vuotta taisella vasta lainausmerkeissä, mutta tuntuu, että pitäisi muistaa, mitä silloin oikein söi. Ja mun piti kaivaa vanha puhelin ja katsoa, mitä ruokakuvia mä oon ottanut 6 vuotta sitten. Ja mä en enää melkein tunnistunut mitään niistä einesruuista, mitä on, että ne on kaikki lähteneet pois markkinoilta. Siellä oli semmoinen kuin Atrian yritys vallata vegemarkkinat tekemällä Vegu-nimisiä tuotteita, jossa on uun päällä oli vielä ääkköset, eli siis helposti muistettava tietenkin. Ei ollut. niin sitten se ehkä kertoo, että mä syön aika paljon einesruokaa, ja ehkä minkä mä koen, että on vegaaniksi tai vegaanista ruokaa suosivaksi semmoinen iso haaste on se, että me ostetaan niitä lihapullia ja nakkeja, ja sitten kun me ruvetaan syödään vegaaniruokaa, niin me käännetään hyllyltä toiseen suuntaan, ostetaan niitä vegaanisia, ja mä en oikein tiennyt pavuista, soijarouheesta, silloin ei ollut vielä hernestä, tai tämmöisistä ruuista, mitkä on sitten näitä, mitä nyt niin kuin oikeasti kannattaisikin syödä enemmän ja useammin, ja ne on myös aika halpoja. Niin kyllä mulla meni ehkä niinku 1-2 ennen mä päädyin sinne säilykepuolelle. Mä olin oho, ai tämmöinenkö on olemassa? Ja mä oon puhunut vaikka mun niinku sekasyöjäkavereiden kanssa, että kuinka usein te käytte säilykepuolella ostamassa ruokaa, ja ai sieltä saa jotain niinku hyvää. Niin tää on semmoinen, mikä on ongelma, ja nyt totta kai edamamme aivan best ja kaikenlaisia linssejä papuja, mutta suomalaisilta tää ei vielä ihan mun mielestä suju. Joo, tämä on just vähän semmoinen, että ei ollut mitään. Et siis ihan rehellisesti voin sanoa, että näin 50-vuotiaana niin en ryhtyisi siihen, mihin ryhdyin vuonna 1995. Puhelimia, mistä katsoo. Ei. eikä otettu filmikuvia ruuista. Siinä oli joku, että onko vielä joku, joka löytyy. Siis yksi valmis asia oli, joka oli vegaaninen, Tartex. Ja Tartexia mä oon syönyt nämä kaikki vuodet, että se on pysynyt samana. Pari ehkä semmoista käytännön esimerkkiä, niin yhtä hirveän pahan makusta soijamaitoa sai
joistain luontaistuotekaupoista Helsingissä ja Tampereella. Mutta se oli tosi ratkaiseva, koska sitten mä kysyin sitten tältä silloiselta kumppanilta, että mitä ruokaa hän on kaivannut nyt vegaanina. Ja hän sanoi, että Karjalan piirakoita. Ja mä itse rakastan Karjalan piirakoita ja elin suunnilleen paistopiste Karjalan piirakoilla, kunnes ryhdyin vegaaniksi ja nyt taas kun ne ovat palanneet. Ja sitten mä tein itse vegaanisia Karjalan piirakoita heti silloin, kun mä vasta mietin vegaaniksi ryhtymistä. Ja käytin niihin tätä pahanmakuista luontaistuotekaupasta saatavaa soijamaitoa. Ja niistä tuli hyviä ja se oli menestys. Mä olin silleen, että okei, tämä on siis mahdollista. Sitten mulla oli 2 huolta. Voinko enää koskaan syödä jäätelöä? Ja mua lohdutettiin, että voit Ruotsissa myydä vegaanista jäätelöä. Ja sitten me mentiin Ruotsiin ja sitä ei meinannut löytyä mistään. Ja sitten kun me lopulta löydettiin sitä, niin me yritettiin niin kuin tuoda sitä mukanamme, mutta eihän se onnistunut, koska se suli, vaikka meillä oli pakastelaatikko. Ja sitten sitä piti yrittää syödä kauan paljon, että ei mene kaikki hukkaan. Ja toinen huoli oli se, että sit mä en enää koskaan voi syödä ulkona, koska mä ryhdyin vegaaniksi. Ja sitten mä lohdutettiin, että on Helsingissä pari paikkaa, mistä saa falafelia. Sitten no ei sit mitään, että voi ulkonakin syödä, niin kyllähän mä sit voi. Niin, pelkkää tomaattipyrettä ja jotain herkkusieniä päällä, niin nam. Mutta joo, näin. Ja silloin, kun sä olit puhumassa meidän podissa, se jakson nimi on 90-luvun vegaanit, koska mua kiinnostaa tosi paljon, että mitä silloin oikein syötiin, että puolitoista tuntia siinä puhuitte kahden muun kanssa. Ja yksi, mikä jäi mulle mieleen, mikä kertoo, että mä en todellakaan olisi ryhtynyt vegaaniksi silloin, että puhuitte, että oli tämmöinen kuin hikikiekko, että tämmöinen juusto, mitä me syötiin, vai oliko se? Näin kaikki aina väittää, mutta se, että se nimi on hikikiekko ja se haisi pahalta, ei houkuttaisi yhtään ketään. Ja se oli yksi syy, miksi Tampere oli Suomen vegaanipääkaupunkeja, että me täällä influenssoitiin tätä tamperelaista valikoimaa, ja täällä oli semmoinen etninen kauppa kuin Al Nil, ja ne myi ainoana Suomessa vegaanista juustoa, hikikiekkoa, ja me laitettiin, kun oli suuria mielenosoituksia, niin me varoitettiin heitä etukäteen, että sitä kannattaa tilata paljon, koska tänne tulee ihmisiä ympäri Suomea ja kaikki haluaa ostaa sitä hikikiekkoa, koska missään muualla Suomessa ei myydä vegaanista juustoa. Ja sitten sieltä Al Nilistä luikerteli semmoinen pitkä jono ihmisiä pitkin Hämeen katua, jotka kaikki jonotti sitä hikikiekkoa, joka loppui kesken. Niin tämmöisiä kaikkia ainutlaatuisia vegaanitarjoamuksia löytyi Tampereelta silloin. Tästä se siis tulee, kun ihmiset sanoo, että Tampere on Suomen kiekkopääkaupunki. Niin ilmeisesti. Kiitos. Pizzaa ja stand-upia. Pikkujoulupaketit ovat jo myynnissä. 2026. Mistä te nykyisin itse etsitte ja löydätte inspiraatio vegeruokailuun? Onko jotain sellaisia lähteitä tai kanavia, mitä haluaisitte vinkata muille? Vegaanihaaste nyt tietenkin niin kuin jo teidän muut edustamanne tahot itsestään selviä, mutta niin kuin onko jotain semmoisia, mistä tulee niin kuin vakituiseen vierailtua? No, mä voin ainakin sanoa, että mulle se, mitä tulee, niin kuin mitä on tullut jo vuosikausia käytettyä, on henkilön, joka piti olla täällä tänään, mutta ei ole, eli Elina Innäsen Choco Chili-blogi, ja hänen kokkikirjat on myöskin kovassa käytössä, että hänen reseptit on sellaisia, mitkä niin kuin ei takuvarmasti mene pieleen, tai jos menee, niin sit se vika on itsessä eikä siinä reseptissä. Ne on kyllä semmoinen, että suosittelen, ja etenkin jos tutustuu vasta aiheeseen tai kasviperäiseen vaikka leivontaan, niin ne on kyllä tosi hyviä. Ja sitten perheyhteisössämme on nyt nämä Instagram-reseptivideot on myös sellainen, mitä yritämme tässä ottaa käyttöön. Et siellä kyllä myös tulee tosi paljon feediin niitä hyviä ideoita. Siis noi kokkikirjat, vaikka tuntuu, että kuka ostaa nyt näin kirjailijana, että kuka ostaa enää kirjoja, mutta siis paras asia, minkä mä en omassa perheessäni oikein kyennyt vaikuttamaan mun muiden perheenjäsenten ruokavalioon, mutta tämä on ainut, mikä on vaikuttanut. Mä ostin mun äitille Elinan niin kuin Choco Chilin siis reseptikirjan. Ja
mun äiti halusi käydä jokaisen niistä resepteistä läpi ja sitten piti tehdä aika paljon ruokaa kotona. Hän ja koko perhe söi ja tykkäs. Ja sitten tämmöisen testailun ja positiivisen niin kuin tutkailun kautta aika moni resepti, niin kuin soijarouhe, on korvannut ihan täysin jauhelihan. Niin meidän perheen ruoasta ehkä niin kuin 30% enemmän tai niin kuin on nykyään vegaanista kuin olisi ollut ilman tätä yhtä kirjaa. Että semmoiset kyllä, niin kun, jos perheessä on joku kova kokkaaja, niin kyllähän reseptikirjasta tykkää, niin semmoinen innostus ruokaan on mun mielestä jopa paljon parempi vaikuttamaan kuin yksikään semmoinen aktivistinen teko, mihin mä olisin ikinä kyennyt. No vähän kaikki inspiroi ruokaan, että mä oon myös ehkä siitä kertoa, että on ollut niin kauan vegaani, että mä luen tavallaan samalla tavalla myös kaikki niin kuin ei-vegaanisia reseptejä, ja mä vähän niin kuin automaattisesti käännän ne päässäni niin kuin niin kuin vegaanisiksi resepteiksi. Eli tavallaan kaikki, mitä tapahtuu ruokaskenessä, niin kiinnostaa. Mä seuraan ruokauutisia, ravintolauutisia aika paljon, ja kyllähän sosiaalinen media on sitä auttanut tosi paljon. Tuotteista tulee somen kautta hirveän nopeasti tietoa, tietää heti, että on jotain uutta, mitä voisi kokeilla ja käyttää. Meillä on hirveän hyviä ruokabloggaajia Suomessa, että on ihan jotenkin tosi kiehtovaa ja inspiroivaa seurata. Mutta semmoinen, mitä mä ehkä itse jonkin verran harrastan, että mä oon asunut yhteensä 3 vuotta Aasiassa, Kiinassa ja Hongkongissa, ja sen alueen ruoka on itselle niin kuin läheistä ja tärkeää, niin mä seuraan aika montaa somevaikuttajaa, jotka kokkaa vegaanista kiinalaista ja niin kuin sen kulttuurialueen keittiöistä, niin se on ehkä sellaista vielä niin kuin itselle semmoista ekstraa, mistä saa inspiraatiota ja niihin sen tyyppisiin ruokkiin, mitä sitten taas täällä ei ehkä niin paljon arkisesti näe niitä reseptejä jaettuna, niin tavallaan kaikki tollainen, mutta somea tulee hyödynnettyä. Viimeksi eilen illalla lähetin läheisen ystävän puolesta, kyselin sekä vegaaninen Helsinki-ryhmässä että omalla seinällä, että mistä löytyy parhaat Böner tai muut seitan mättöannokset tällä hetkellä Helsingissä. Tuli vähän nihkeästi vastauksia, mä en oikein luottanut niihin vastauksiin, skeptisenä niitä luin. Näin yhden mulle uuden ravintolan, mä katsoin sitä, että voikohan tuo olla hyvä, en tiedä yhtään mitä suositellaan. Sitten Pavel kävi peukuttamasta vinkkistä, mä olisin, no toi on tähän mä luotan. Sitten mä lähetin mun kaverin sinne tänään ja hän on hyvin onnellinen, että hän löysi täydellisen vegaani seitan annoksen, joten tämmöisiä influenssereita kannattaa sitten hyödyntää. Mikä se oli? Diff Döner, niillä on muutama paikka Helsingissä. Jes, täytyy tuohon itse lisätä semmoinen juttu, mikä on nyt tässä ihan niin kuin viime aikoina hoksannut kanssa, koska mulla jotenkin itsellä rupesi tulemaan kiintiö täyteen niin kuin sitä kaikkea virtaa, mitä somesta tuli niin kuin reseptejä, koska se rupesi, se oli vähän uuvuttavaa, kun kaikkea ei kerkeä tekee ja niitä sitten jotenkin vaan tulee joka tuutista, niin mä siirryin kanssa kirjojen pariin niin kuin hyvin silleen niin kuin tarkoitushakuisesti ja kirppareilta nykyään tulee aika kivasti vastaan, että jos ei halua investoida, jos ei niin paljon kokkaile, niin sieltä löytyy niin kuin vegaanikirjoja yllättävän paljon nykyään kivaa hintaan ja sitten vielä kovempi niin kirjastosta mä oon nyt ruvennut aika paljon kanssa, koska sitten ei tavallaan se on huono juttu, koska jos ostaa kalliin kirjan, niin sitten se tavallaan niin kuin motivoi enemmän ehkä niin kuin jostain sitä käyttää sitä, mutta et sitten aika semmoinen matalan kynnyksen niin kuin, accessible vinkki on myöskin kirjastojen hyödyntäminen myöskin tässä tarkoituksessa. Pavel vähän jo aihetta sivuskin tuossa edellisessä, mutta miten teidän läheiset ja tuttavat suhtautuu kasviperäiseen herkutteluun? Onko teillä jotain vinkkejä, joilla voi innostaa skeptisiä tai aiheesta kiinnostuneita läheisiään? Musta tuntuu, että mä oon käynyt, tai ehkä semmoisen aika tyypillisen, mitä moni kun ryhtyy vegaaniksi, jos ei vitsi, tää onkin aika helppoa ja tämä on mulle tosi tärkeä asia, niin mä haluaisin vaikuttaa, että mun läheiset ystävät, kumppani, perhe myös söisi enemmän vegeä tai vegaanisesti. Ja sitten aika usein kohtaa sen, että okei, mä kerroin nämä kaikki ongelmakohdat, mutta sitten ne vaan sellainen, okei, että kyllä ihan hyvää. Ja sitten okei. Sitten tuntuu, että okei, no onko mulla enää mitään, millä mä voin vaikuttaa. Että hirvein asia, minkä mä tiedän kertoa tästä ongelmakohdasta, niin ei vaikuttanut, niin
mun kavereita kiinnostaa se, että onko vaikka Hesburgerissa 50 senttiä halvemmalla vegeeni. Kyllä sitten menee siihen se, että ottaa sen halvemman. Ja mä oon ruvennut vaan kokkaamaan kavereille mahdollisimman paljon erilaisia ruokia, että he tottuu myös siihen niin kuin kasvipohjaisen makuun. Ja nyt tämmönen ihan random resepti, minkä keksi on laittaa edamamea, wasabia ja tomaattipyree blenderiin ja tekee siitä semmoista niinku hummustyylistä. Ja kaverit, jotka tykkää käydä tosi paljon sushilla, ne on sellainen, että okei, että tälläkin toimii. Ja tämmöisiä niinku ihan uusia makuja, mitä mä en ole ikinä ajatellut. Niin et sen maun kautta, samalla tavalla kuin mun perhe, joita ei valitettavasti kiinnosta niin paljon eläinten oikeudet tai ympäristö, ne lentelee 6 kertaa vuodessa tai enemmän, niin sitten vaan on pakko myöntyä siihen, että mä en oikein voi sanoa mitään, mikä heidät vakuuttaa, ja sitten mä koitan vaan erilaisia muita keinoja, mitkä on lempeitä, että niille ei tule semmoinen, että okei, että taas on Pavel tulossa kylään. Joo, no meidän tontilla asuu 5 vegaania, että silleen kotona ei hirveästi tarvi tehdä sellaista päänkäännöstyötä, mutta ehkä se, mitä Pavelkin tuossa sanoi, että sellainen lempeä tapa ja se, että tekee sitä ruokaa ja vähän niin kuin saa kokeilemaan ja ehkä saa sen pään kääntymään, että tältäkin se voi maistua, koska kaikki me tiedämme, että vegaaninen ruoka voi niin kuin pahimmillaan olla ihan hirveää ja miettiä, että miksi tästä joutuu maksamaan kukaan ja kuka tämän niin kuin on tehnyt. Niin, kyllä kaikilla on joku sellainen kokemus varmasti. Niin totta kai, että jos sä olet kerran syönyt sellaisen, niin se voi niin kuin nostaa aika paljon sitä kynnystä kokeilla uudestaan. Tai joku on katsonut, että miltä vegaaninen kouluruoka näyttää, niin ei se niin kuin ihan silleen nosta kauheasti ruokahalua. Mutta ehkä se on positiivisuuden kautta, niin kuin itse ainakin yritän. Ja sitten toki myös se, että valitsee ne taistelunsa, että ihmiset, joita ei kiinnosta, niin niitä ei kiinnosta ja en niin kuin jaksa käyttää sitä energiaa niin kuin tiettyä määrää enempää heidän pään kääntämiseen, että sellaiset soijavitsit on kyllä tarpeeksi monta kertaa kuultu niin kuin tietyistä osoitteista, että ei kannata sinne paukkuja laittaa. Mä en tiedä, onko mulla vähän jotenkin erikoisasema, kun on ollut silleen, että on julkisuudessa puhunut aika paljon näistä asioista ja silleen voi ajatella, että ilman, että mä ikinä puhun kenellekään läheiselle tai ystävälle aiheesta, niin he kyllä tietää, mitä mä ajattelen näistä asioista. Ja mä en yleensä, tai siis suunnilleen elämässäni ole koskaan yrittänyt puhua ketään ihmistä vegaaniksi, ehkä oikeasti ketään. Ja aika paljon mun lähipiirissä on ryhtynyt ihmisiä vegaaneiksi tai lähes vegaaneiksi. Esimerkiksi niin kuin isäni aikanaan ja muuta, hän protestoi, hän ei ryhdy ainakaan. Mä itse ajattelen, että ennen kaikkea se hyvä ruoka, ne hyvät kokemukset ja miten niitä tulee vastaan, niin siihen mä ehkä vielä menen vähän kohta, mutta me kaikki tiedetään se, että ihmiset syyllistyy vegaanisuudesta ilman, että kukaan edes sanoo siitä mitään. Eli se, että päinvastoin, kun yleensä just sanotaan, että vegaanit paasaa, niin mun mielestä se yleensä menee niin, että ollaan yhdessä syömässä ja sä tilaat vegaaniruuan ja sit muut alkaa puhua siitä, että miksi he ei ole kokonaan vegaaneja tai miksi se on vaikeaa tai jotain muuta. Eli ihmiset syyllistyy vain jo siitä tiedosta, että joku muu on vegaani. Ja sitten niitä keskusteluja mä käyn mielelläni, kun joku muu nostaa sen esiin, ja sitten mä selitän ja vastailen ja puhun rauhallisesti siitä, miksi olen itse valinnut ja millaista vegaaninen elämä on. Mun mielestä se ei tarvitse yleensä itse nostaa esiin. Ihmiset sitten kysyy, kun heitä mietityttää, ja he tuntee sen vegaanisen valinnan, vaikka sä et sanoisi siitä yhtään mitään. Mutta sitten se hyvä ruoka. Mun mielestä se on se juttu, ja sehän on myös tavallaan vegaanihaasteen juttu, ja se kokeilu. Itsellä on lähipiirissä ollut sellaisia ihmisiä, jotka kumminkin yleensä haluaa tarjota vegaanista ruokaa, jos mä menen kylään, että on joku vegaaninenkin tuote. He kysyy, mikä on parasta. Mä kerron, mitkä on parhaat vaihtoehdot. Hekin haluaa maistaa niitä.
Ja tosi usein käy niin, että tämä vegaaninen versiohan on tosi hyvä tästä fetasta, jogurtista, leikkeleestä, jostain muusta. Josta on kerran yhtä hyvää kuin se, mitä mä oon käyttänyt tähän asti, niin mähän voin ostaa tämän tästä lähivegaanisena. Eli siis ne hyvät kokemukset, että ihmiset löytää niitä hyviä tuotteita, maistaa niitä hyviä ruokia, niin mun mielestä se on se juttu. Ja just se, että mieluummin niin kun vastaa, kun kysytään, kun ehkä yrittää hirveästi itse tuoda sitä, koska ihmisiä ahdistaa se, että he tietää ikään kuin syövänsä syystä tai toisesta väärin. Mä voisin jatkaa vielä. Mun tuli mieleen, että se, että oma perhe ei ryhdy vegaaniksi ja se voi turhauttaa itseä tai kasvissyöjäksi, mitä te haluatte teidän perheeltä tai kavereilta, kumppaneilta, niin yksi, mikä vaikuttaa, mitä voitte tehdä, on, jos te menette johonkin tapahtumaan, niin monia jännittää kertoa, että mä oon vegaani, että voiko mulle tehdä vegaanista tai kasvissyöjä, niin kannattaa aina rohkeasti sanoa. Mulla on käynyt tosi paljon sellainen, mä oon ennen kuvannut häitä ja mä oon usein ollut ainut vegaani, mutta kun mä kerron, että mä olen, niin puolet menusta tehdään sitten vegaanisena, koska sitten on helpompi jakaa kaikille, niin näin te vahingossa vegaanisyötte puolet kaikista, ketä siellä on. Ja myös semmoinen, että mitä me Viral Vegansissa tehdään, mistä me ei kauheasti puhuta, koska me tehdään sitä vähän behind the scenes, on, että ihmiset tykkää oikeasti tosi paljon vegaaniruuasta, nekin, ketkä ei ole vegaaneja, ei ikinä maistunut kunnolla, kunnes ne saa tietää, että se on vegaaniruokaa. Ja siitähän se kaikki halo aina syntyy, siksi on poliittinen keskustelu, että saako syödä nyt lihaa enää lainkaan. Niin me tehdään tosi paljon yhteistyötä yritysten kanssa, tapahtumien, kaupunkien, sairaaloiden kanssa, ja me viedään se vähän sellainen ei-poliittisella tavalla läpi siellä, koska siellä on ihmisiä, jotka tietää, mitä ne tekee, ne vastaa joukkoruokailusta, tekee sitä joka päivä, niin ne, ketkä on vaikka yliopistolla tai koulussa tai työpaikalla, niin teilläkin on siellä työpaikalla ihmisiä, jotka tekee sitä ruokaa ja haluaisi, että se olisi enemmän ravitsemussuositusten mukaista, niin te voitte jokainen vaan niin kuin puhua niille ihmisille tai vinkata ne tai olla yhteydessä meihin Viral Vegansiin, että miten tällaiset tehdään. Koska sitten sen sijaan, että tarvitsisi jokaisen ruokapöydässä puhua, että hei, ootko sä vegaani? Tai tiesit sä, miksi mä oon? Niin te voitte vaikuttaa muiden ihmisten ruokaa loppujen lopuksi aika yksinkertaisella tavalla, vaikka se toki vie aikansa. Kiitos. Oikein kivoja, monipuolisia ja friisejäkin pointteja. Tässä on varmaan vielä sen verran lyhyt aika joulusta, että se ainakin itellä niin kuin se sai niin kuin jälleen kerran miettiin, että se usein voi olla vähän semmoinen paineistava tilanne puolin ja toisin, varsinkin jos on se perheen ainoa vegaani ja sitten siellä koko suku paikalla, niin sitten ihan niin kuin tosi niin kuin montakin semmoista niin kuin tekijää siinä, että koitetaan olla sensitiivisiä, mutta kuitenkin vähentää hävikkiä ja niin kuin saada sitten kaikille yhtäläinen kokemus, ainakin niin kuin, näin sen pitäisi mennä, mutta ei tietenkään kaikissa perheissä mene. Mutta se sai mut itteni funtsiin niin kuin jälleen semmoista asiaa, että suomalaisessa ruokakulttuurissa niin kuin ei oikeastaan hirveästi ole semmoisia ihan puhtaasti kasviperäisiä perinneruokia, että kaikissa on niin kuin jotain eläinperäistä kuitenkin niin kuin saatu sinne ujutettua sitten niihin perinneresepteihin sekaan, ja vegaaneille niin kuin, tai kasviperäistä ruokaa niin kuin suosiville ihmisille, niin usein sitten tämmöiset eksoottisemmat, usein just aasialaiset ruoat on ehkä jopa arkisempia kuin ne niin kuin perinteiset suomalaiset arkiset maksalaatikot ja makaronilaatikot ja karjalanpiirakat ja muut tämmöiset. Ja se on niin kuin jotenkin omasta mielestä ollut aina jotenkin kiintoisaa, että kuinka niin kuin tofut ja seitanit ja falafelit on niin kuin ihan niin kuin jostain eri kulttuurista, mutta sitten niin kuin itselle on kuitenkin ruokavaliossa niin kuin aika sitä semmoista tosi peruskamaa. Mitkä teidän mielestä on semmoisia niin kuin kasviperäisiä annoksia, jotka on niin klassikoita jo, että ne pitäisi kanonisoida osaksi suomalaista kansanperinnettä? Tuleeko semmoisia niin kuin näiden mainittujen lisäksi mieleen, jotka ehkä ansaitsisi paikan ihan sit siellä tommosissa niin kuin juhlapöydissäkin perinneruokina? Ja toki jos tulee mieleen vegaanisia tommosia perinneruokia, niin voihan niitäkin nostella. Kyllähän niitä nyt siis on olemassa. Mutta Mun mielestä on vähän jännä
kysymys, joka liittyy mun mielestä suomalaisen ruokakulttuurin tietynlaiseen ohuuteen. Et kun me ollaan katsottu niin kuin myös ihan lehtijuttuja siitä, mitkä on nykyisin koululaisten suosikkiruokia, niin tämähän ei ole tavallaan vegaaneja koskeva asia, vaan koululaisten suosikkiruokia nykyisin on tortillat, pizza, pasta bolognese, ja sitten sieltä listalta on poistettu semmoisia, mitä meille vielä lapsuudessa syötettiin, kuten stroganoff ja tilliliha ja kanaviillokki. Ja semmoisia, että tavallaan se on niinku suomalainen kulttuuri on muuttunut sellaiseksi, että suomalaiset eivät käy syömässä suomalaista ruokaa ravintoloissa, vaan suomalaiset syövät ulkomailta peräisin olevaa reseptiikkaa ravintoloissa. Mun mielestä hirveän monet suomalaiset kaipaisivat niitä suomalaisia ruokia ja haluaisivat syödä niitä myös halvemmalla kuin mitä niitä voi tänä päivänä syödä. Mä itse koen jotenkin niin, että kaikki siis syö nykyisin nuudelivokkia ja kaikkien lasten lempiruoka on sushi ja kaikki syö pizzaa ja se on niinku ihan yhteinen asia suomalaisille, mutta tosi pian alkoi tulla jo vegaanisia kotiruokakeittokirjoja ja muuta. Et vaikka me ei syödä niitä ravintoloissa, niin mun mielestä hirveän suuri osa suomalaisista kumminkin tykkää ja haluaa syödä makaronilaatikkoa ja lihapullia ja kalakeittoa ja hernekeittoa ja muuta. Ja niitä on alusta asti veganisoitu ja se kertoo mun mielestä semmoisesta niinku lohturuuan ja turvallisen ruuan tarpeesta. Samalla tavalla kun on tullut nämä sushit ja pizzat ja muut. Ja mä itse näen ehkä sen enemmän niin, että savutofukeitosta on tulossa uusi normaali kalakeiton muoto ja niin kuin vegaanisesta makaronilaatikosta on tulossa normaali makaronilaatikon muoto ja vegaanisista karjalanpiirakoista on tulossa normaaleja karjalanpiirakoita. Ja sitten voi tietenkin niin kuin tulla myös niitä uusia vanhoja, eli niin kuin Perinne Vege-kirjassa nostetaan näitä meidän unohdettuja vegaanisiakin perinneruokia. Mutta mä niin kuin näen, että kasvimaito on uusi normimaito ja tätä kautta tavallaan ne vanhat perinneruoat voi säilyä pitkälti. Nyt on pakko sanoa, että mä elän varmaan erilaisessa maailmassa kuin Salla, että mä en ole vielä en elä ihan vielä sellaista todellisuutta, että kasvimaito on uusi lehmänmaito, mutta se ehkä voi johtua hieman tästä alueellisesta lokaatiosta, missä asumme. Mutta no, mä itse tykkään enemmän kyllä suomalaisesta ruoasta kuin sellaisesta ns. Muualta tulleesta. Että mä oon ehkä sellainen perunamuusin ja tällaisten lihattomien pullien ystävä. Ja mä tykkään niinku tällaisesta ruoasta eniten. Ja sitten ehkä kun mä nappaan tuosta joulusta kiinni, että itse olen myös aina rakastanut jouluruokia ja nimenomaan niinku vaikka laatikoita. Ja nehän on siis lähes tulkoon jo kasvipohjaisia, että niistä ei tarvitse mitään muuta tehdä kuin vaihtaa se kerma, niin ehkä itse ajattelisin sen niin päin, että miksi niihin pitäisi laittaa se niin kuin maitokerma, kun voi, tai lehmän maitokerma, kun voi laittaa sen kaurakerman, ja sitten se käypi koko suvulle, eikä niin tarvitse tehdä vegaanille niitä omia pikkulaatikoita jonnekin pöydän nurkkaan, ja sitten muut syö oikeaa voilaatikkoa ja tämmöistä, että suomalainen joulu, vaikka siihen nostetaan tosi paljon ne eläinten ruumiin osat tai eläimet sinne keskiöön, niin kyllähän siellä on jo olemassaan tosi paljon kasvipohjaisia ruokia ja muutenkin suomalaisissa keittiöissä on oikeasti juurekset, herneet, tällaiset asiat ollut vuosisatoja hyvin niin kuin keskeisessä osassa, että ehkä me vähän myös tässä poliittisessa niin kuin öyhöttämisessä unohdetaan se, että mistä tämä maa ponnistaa, että se jotenkin, se on vähän mun mielestä aika polarisoitunutta se keskustelu tällä hetkellä ja jotenkin ehkä ihmiset on myös unohtanut sen, että millaisella syklillä vaikka tämä lihan kulutus on mennyt, että se on hyvin pieni osa sitä niin kuin meidän vaikka ihan suomalaisenkin syömisen historiaa, että kuinka kauan oikeasti ollaan kulutettu näin valtavia määriä lihaa, että se on ollut hyvin hyvin pieni ihan niin kuin meidän vanhempien niin kuin lapsuudessa jo, että se on aika nopea muutos ollut, niin ehkä pitäisi tässä asiassa palata niin kuin taaksepäin, eikä jotenkin miettiä, että miten saataisiin lapsille enemmän pizzaa sinne kouluun. Ei niiden tarvitse syödä pizzaa koulussa. Se on niin kuin mun poliittinen mielipide. Me voitaisiin päästä täällä johonkin mediaan. Voisiko joku nostaa tästä tapahtumasta jonkun semmoisen linjattiin vegaanilauantaiset lapset eivät tarvitse pizzaa, vaan kotimaista perinneruokaa. No me aikuiset, kun voidaan syödä pizzaa, niin
mä kattelin tänään Kotipizza teki semmoisen videon, että hei, kuinka paljon vege versus lihaa heille myy. Se oli joku Oulun kotipizzeria. Ja sitten he olivat sellainen, että kaikkein huonoiten myytää meidän härkäpapupizza, eli vege. Ja sitten mä katsoin, että se maku on karri härkäpapu. Ja sitten mä oon sellainen, että tämä on sama, mistä koululaiset valittaa, että me tarvitaan niitä perinteisiä ruokia, ei semmoinen niin kuin ihan tuiki tuntematon niin kuin keittiön niin kuin kokeilu, että simsalabim, mitä täältä tulee. Et kun sä meet pizzeriaan, niin täältäkin mä sanon, no niin, mä haluan pepperoni-pizzaa, 2 vaihtoehtoa on heti niistä se, no helppo. Ja tämähän on se, mitä ihmiset haluaa. Ne ei halua mennä testaa karri, härkäpapu, pahoittelut, jos te olette niitä. Mutta tämä on se, miten me saadaan myös kasvipohjaisesta normi, on se, että se kauramaito on samannäköinen purkki. Ja siksi, miksi eläintuotanto ei haluaisi, että ne on, koska näitä maitopurkkeja on yritetty EU:ssa 2-3 vuotta sitten jo niin kuin bännätä, että kasvipohjaisella pitäisi olla erinäköinen purkki. Mutta niin, soikeo. Ja siksi kaikki näin nakkinimet halutaan, että me tarvitaan samankaltaisuutta. Että niin kuin Salakin sanoi, että kun hän näkee reseptejä, hän on sellainen, no niin, tämä on tosi helppo veganisoida. Ei se tarvitse mitään erikoista tuotetta tai uusia makuja, vaan se on jo siinä. Ja sitten toinen, mikä tuli mieleen joulusta, että joulu on semmoinen, milloin syntyy tosi paljon keskusteluita, että no niin, että onko toi nyt kinkku ok syödä, ja saatetaanpa kysyä, että hei, onko ok, että me ostetaan kinkku siihen, mikä on jo tosi awkward, semmoinen, että kyllä saatte tehdä tai ette saa. Mutta meillä syntyi isän kanssa tosi semmoinen mielenkiintoinen keskustelu, minkä mä vähän mokasin. Ja se oli mulle ihan oppi. Tämä tapahtui vuosi sitten. Ja hän hämmästyi, että hänen mökkinaapuri, meillä ei ole mökki, mutta silloin hän oli sellainen, että hän metsästää hirviä. Miten hän kehtaa tappaa niitä eläimiä? Samalla siis söi kinkkua siinä. Ja sitten mä olin sellainen, niin, mutta kato kun sun lautaselle, että niin miksi sä hämmästelet toista ja syöt itse. Ja se oli niin väärin. Koska hän oli älyämässä sen, mitä hänen kannattaakin älytä, että eläimiä ei pitäisi tappaa. Eläimiä ei pitäisi syödä. Mutta sen sijaan, että mä vedin häntä niin kuin lähemmäs niin kuin omaa arvomaailmani, mä olin sellainen, niin, mutta kun sä oot tekopyhä, tai näet sä, niin kuin, että se on ristiriitaa. Ja se ei edistynyt sitä millään tasolla. Että hän oli sellainen, että no niin, mutta kun se on eri ja kun tämä on se. Että tämä on se, missä mä huomaan, että kun meille se on niin tärkeää, niin me usein hämmästytään, että miten joku ei älyä näin ilmiselvää tavallaan ristiriitaa. Ja usein kun ihmisille niin kuin täräyttää päin naamaa, että hei, tiesit sä, että tämä on vähän hölmöä, mitä sä sanot, niin ei ne ole sellainen, hei kiitti, että mä haluan olla samanlainen kuin sä, että tämä tuntuu tosi hyvältä. Vaan niille kannattaa vähän sellainen, että niinpä, että eikö se ole tosi outoa. Ja siitä kertoo, että, niin kuin, että hei, että niin kuin muitakin eläimiä tehdään näin, että mä oon ihan samaa mieltä. Mitä enemmän me ollaan samaa mieltä näiden ihmisten kanssa, niin he kokee samaistumista niin meihin vegaaneihin, jotka tuntuu vielä just sieltä niin kuin ääri-vegaaneilta, että mitä nyt, ketään eläintä ei saisi tappaa. Mutta niin, tämä on semmoinen, minkä mä halusin jakaa, koska mä tiedän, että moni saattaa kokea tämmöistä turhautumista etenkin jouluna. Kertoo kyllä tavallaan just siitä semmoisesta lähtötilanteesta, että on niin kuin sekä semmoisia ihan niin kuin reaalisti niin kuin kerrasta toiseen ilmeneviä vastakkaisuuksia sekä myöskin sitten semmoisia mentaalisia vastakkaisuuksia, joita ei välttämättä siinä tilanteessa ole olemassa, mutta joita vastaan tavallaan itse lähtee kuitenkin aina jotenkin tavallaan niin kuin tai joita olettaa niihin keskusteluihin. Ja se kertoo just siitä, että miten jotenkin polarisoitunutta tämä ruokasuhde tässäkin niin kuin kontekstissa meillä on. Jos palataan takaisin sinne inspiraation puolelle, niin kasviperäinen valikoima, se kehittyy kuitenkin jatkuvasti. Se on varmaan niin kuin aika laajastikin kuitenkin tilastollinen fakta, vaikka niin kuin sitä vastaan aika paljon on argumentoitukin, että kysellään, että onko vegebuumi ohi ja näin, ja yleensä niin kuin mekin on vastattu, että niin kuin menkää katsoa niin kuin Prisman hyllyä nyt ja 10 vuotta sitten, tai että miettii sitä, että ei ole niin paljon vegaaniravintoloita ehkä kuin mitä tuli joskus niin kuin viime vuosikymmenen loppupuolella, mutta se johtuu osaltaan siitä, että kaikista ravintoloista saa nykyään niin kuin, ihan niin kuin vähintään kohtuullista vegaanista ruokaa ainakin Tampereella niin kuin lähestulkoon. Tavallaan koko aika mennään eteenpäin ja juuri näitä niin kuin, perinteisiä sekä eksoottisia ruokia myöskin niin kuin koko aika veganisoidaan, jos tämmöistä termiä halutaan käyttää. Niin mitkä teille on semmoisia inspiroivia vege-juttuja, mitä olette vasta viime aikoina löytänyt, tai semmoisia, että hei, kappas tämmöistäkin on olemassa?
No mä jotenkin inspiroidun koko aika kaikesta vegaanisuuden niin kuin mainstreamiytymisestä ja siitä, miten helppoa ja ihmeellistä ja koko ajan on enemmän asioita, kun ehtii testata. Teidän seinillä näkyvät Möön juustot on mun mielestä yksi hyvin käänteen tekevä iso asia, joka on muuttanut. Juusto on iso kysymys meille. Suomi on maitomaa. Ja sitten mä mainitsin jo aikaisemmin, että mun elämän käänteen tekevä asia oli se, että paistopiste Karjalan piirakoita saa vegaanisena. Ja se on helpottanut mun elämää ja paluuta mun entiseen elämään, missä voi turvautua joka ikisenä päivänä Karjalan piirakoita kaikkialta. Ei niitä on vielä valitettavasti saa kaikkialta, mutta joka tapauksessa niin kun koko ajan saatavuus lisääntyy. Mä en oikein osaa ehkä vastata tähän omalta osaltani, koska mä en jotenkin oikeasti siis muista, että mistä mä olisin erityisesti inspiroitunut tai mikä olisi jotenkin ollut sellainen, mitä olisi itse hirveästi oottanut, mutta ainakin niin kuin läheispiirissä on tämä vegaaninen lohi, mikä ikinä sen nimi onkaan, niin se on herättänyt ihastusta, koska se ilmeisen hyvin muistuttaa sitä alkuperäistä tuotetta, jota olen itse ehkä kerran käyttänyt suussa ja todennut, että tämä ei ole minua varten. Mutta se on ainakin yksi tuote ja sitten Möö on kanssa sellainen, etenkin se Savre, se oli kyllä sellainen, että vaikka en pitänyt siitä oikeasta vuohenjuustosta juurikaan, mutta tuosta sitten kyllä se on aika moneen taipuvainen ja muutenkin Möö-brändinä on mielestäni menossa koko ajan vaan parempaan suuntaan ja eteenpäin. Joo, mulla on 2 tuotetta, mitä nämä ei ole mitään terveystuotteita, mutta terveysraflassa ei ole, niin ei hävetä. Ensimmäinen on semmoinen, mitä käytin paljon Veganiskagenissa, mistä niinku kaikki sukulaiset ja sukulaisten kumppanit piti tosi paljon, eli siis vegaaninen kaviaari tai vegaaninen mäti. Maistuu ihan samalta itselleni, ainakin jos se on jossain siinä, niin menee kyllä ihan kaikille. Kukaan ei ihmetellyt, mikä versio kaviaarista tai mädistä tämä on. Aivan loistava. Ja sitten toinen on, onko tämä nyt Eleplant, mitä teillä on usein? Ja se on niinku vegaaninen voi, varoitus, että sen kun ostat, niin ostat sitten aika paljon. Tuut kanta-asiakkaaksi aika nopeasti ja sitten voit ostaa niitä jo 4 pakettia samalla. Et se on tosi hyvää. Ja mä suosittelen semmoista tiliä Instassa kuin vegaanisesti syödän. Sitä pyörittää, taitaa olla joku oululainen. Ja siellä on siis jatkuvasti, hän tarkistelee, että mitä uusia tuotteita on markkinoilla. Ja mä inspiroidun niistä tosi paljon. Nyt tuli ihan joku, siis vegaaninen roiskeläppä on tullut takaisin, eli siis mikropizza. Eli tulee ensi viikolla. No niin, ensi viikolla tulee. Joo. Tästä mä en tiennyt, siis mä kun jaoin tämän meidän järjestön somessa, niin siellä tuli semmoisia tuuletuksia, että perkele jes, tämä on palannut. Mä en tiennyt, että tämä oli monelle niin tärkeä, mutta selkeästi on. Vähän kuin vihis. Se on tärkeämpi. Selkeä. Todella paljon tärkeämpi. Mä olin tuolla luovan kirjoittamisen koulussa ja se oli viikonloppuisin ja siellä oli usein vähän semmoinen darruli päällä, niin siellä oli näistä 2 vaan tuli aasinsiltana mieleen, että mulla oli usein semmoinen, että mä taittelin sen vege-roiskeläpän vihiksen väliin ja mikrotin sen ja olen silti tässä vielä kertomassa siitä vuosia myöhemmin. Tämä pizza-elämä on jatkuu. Kyllä. Itse asiassa, mutta täällähän ei ole vielä semmoista tuotetta. Pistetään mietintämyssä. Oliko teillä vielä muita viime aikojen inspiroineita vegelöytöjä? Ehkä noista tuotteista nyt sitten enempi semmoiseen, jos haluatte heitellä vinkkejä, niin mitkä on tällä hetkellä teidän semmoisia suosikkiravintoloita? Ei tarvitse olla täysin kasviperäisiä ravintoloita, että voi olla semmoisia, mistä saatte jotain hyviä annoksia, mutta tuleeko nyt saa kehua? No ensimmäisenä, mä en sano flip, koska se olisi vähän jo nuoleskelua ja ei mennä siihen, mutta joo, Rovaniemeltä vinkkaan ehkä sellaista korealaista paikkaa nimeltä Hanki, ja Pavel minua myös komppaa tässä, että sieltä saa Suomen parhaan tofuannoksen. Se on ihan todella hyvä. Olemme syöneet sitä
monia kertoja. Muuta Rovaniemeltä ei sitten ehkä voi ravintolaskeneestä kehuakaan. Paitsi kauppayhtiöltä saa yhden hyvän pizza. Se on oikein hyvä. Sitten kaikkia kehotan suuntamaan Ikeaan ja syömään. Me käydään Haaparannan puolella, eli siis Ruotsissa, ja siellä on Blandbuller, Medmus, Potatismus. Mutta siis Ikean lihapullat on erinomaiset, ja nykyään se muusi on myös vegaanista siellä, joten kannattaa suunnata. Tampereella on Ikea, joten sinne vaan halvalla pääsee. Mitäs muuta? En itse asiassa nyt muista muuta. Siinä oli 2 hyvää vinkkiä. Joo, mä kun käyn Rovaniemellä, niin mä odotan sitä tofu-annosta enemmän kuin että mä näen Riinaa. Niin näin hyvä se siis on. Helsingissä on tietenkin Vegan Thai Kitchen, sekä niillä on tämmöinen spin-off kuin Peace Kitchen, ja se on siis täysin vegaaninen ravintola. Se on sitten aika aktivistinen ravintola, että jos halusitte mennä niin kuin sekasyön kanssa vaikka treffeille, niin se ei ole ehkä mistä mä aloittaisin, että siellä on semmoinen niin kuin meat is murder-tyylistä vibaa, mutta se on siis tosi hyvää vegaanista ruokaa, että vahva suositus. Mä oon vähän liian innostunut vegaani ja kaikesta ravintolaskeneesta. Mulla olisi vähän liian paljon suosituksia, niin et voi ihan kysellä sit keittiöittäin ja kaupungittain, niin multa löytyy. Helsingistä mä ehkä tässä perinneruokahengessä, mistä puhuttiin, niin kahvila rakastan ja heidän täytettyjä Karelan piirakoitaan ja kaupungin parhaita korvapuusteja ja perinnejoulupöytiä ja muuta sen tyyppistä. Täällä tekisi aina mieli tietenkin nimetä vain just täysin vegaanisia ravintoloita, mutta kyllä mun pitää sanoa, että mä ihailen ja rakastan erittäin paljon Bistroviljaa ja heidän linjaansa siitä, että en ehkä nyt sano tässä edes ääneen, että mitä kaikkea ravintola oikeasti tarjoaa, kun heistä korosta missään. Vaikuttaa täysin normaalilta sekaruokaravintolalta, mutta ihailen heidän tyyliään että ruoanlaittotaitoaan. Ja sitten mun erikoisrakkaus on tietenkin aasialaiset keittiöt ja aidot kiinalaiset nuudelit ovat löytäneet Helsingin ja semmoisista paikoista kuin esimerkiksi Noodle Master ja Jumbo ja Uyghur Noodle House aitoja kiinalaisia nuudeleita ja aivan mielettöminä vegaanisina versioina myös. Että se mitä me ei ehkä Suomessa usein oivalleta, mutta kyllä mä niin kun sanoisin, että yksi maailman hienoimpia kasviskeittiöiden valikoimia löytyy Kiinasta, ja jos mä jotain kasvisravintoloita kaipaan, niin Kiinan satojen annosten vegaaniravintoloita. Ennen kuin muistin siis ihan superhyvän uuden kahvilan Helsingissä, mitä on pakko suositella, mutta pakko jakaa myös sellainen vegaanikokemus, minkä välillä joutuu kokea, että kun odottaa hyvää ruokaa. Mä olin käymässä mun isän synttäreillä, hän valitsi ravintolapaikan, että mä luotan täysin, ja siellä oli vega-annos, se oli semmoinen kuin, mikä tämä on tämmöinen niin kuin kanavartala semmoisella niin kuin metallisella, onko se Joo, gyros. Ja sitten mä olin sen saa myös vegaanisena, mä olin no niin loistavaa, tän ei voi feilata, koska vegaanikana on jo niin paljon. Mutta he olivat tehneet sen niin, että se oli lasagnea semmoisella gyros. Semmoisella metallijutulla, ja mä olin tosi hämmentynyt siitä, mutta söin sen. Mutta hyvä suositus on sitten taas Vegelicious-niminen kahvila, joka avautui pari kuukautta sitten, ja siis se on niin upea. Sieltä ei saa karjalapiirakoita, mutta sieltä saa Italian ja ranskalaisen keittiön semmoisia sekoituksia, niin kuin ihan superhyviä, ja siitä tulee jotenkin, että ihan kuin olisi ulkomailla käymässä. Nyt kun on asiantuntijoita paikalla, niin onko kellään vinkata mitään semmoista oikeasti autenttista tai edes lähellä niin japanilaista ravintolaa, jossa olisi, koska Helsingissä oli Kamome, jossa oli todella mukava semmoinen japanilainen kotikeittiömäinen tunnelma ja oikeasti aika hyvä ymmärrys myöskin niinku vegehommista, mutta se meni kiinni just tuossa loppuvuodesta. Vähän semmoinen astetta, semmoista erikoisempaa ja fiinipää, mutta sakebaaria, Isaka ja Kruununhaassa esimerkiksi. Okay. Kiitos, mä arvasin, että jollain on joku. Sitten ehkä ollaan päästy siihen vaiheeseen, että heitellään vielä klassiset lopputerveiset, eli mitä
terkkuja teillä olisi heille, jotka on kiinnostuneita kokeilemaan kasviperäistä ruokavalioa, joko hetkellisesti tai pysyvästi? Tietenkin ensimmäinen vinkki on, että liittykää vegaanihaasteeseen, mutta niin kuin, sori, jos oli ainoa, että nyt varastin sun. Mutta isoja tai pieniä oivalluksia, jotka vois auttaa kiinnostuneita. Yksi, minkä mä koen tosi tärkeäksi, että ei odota, että se vegaaniruoka maistuu samalta, mutta hakee sitä, että se olisi hyvää. Koska se on aika paljon siitä ennakko-odotuksista kiinni, että onko tämä nyt identtinen, ellei se sitten ole kana versus lasagne, minkä mä sain. Mutta semmoinen, että onko tämä hyvää? Joo, se ei ole vaikka niin kuin, ei maistu samalta pihviltä tai tässä ei maistu joku tietty juttu, mutta onko se hyvää? Ja se tosi usein mä koen, että vie ihmisiä ehkä kohti sitä, että kyllä se ruoka, mitä me syödään nyt, on tosi hyvää. Onko se ihan samoja makuja kuin ennen? No ei varmastikaan, mutta hyvä se on. Joo, mun vinkki olisi tosiaan tietenkin ollut www.vegaanihaaste.fi ja koska tahansa voi liittyä ja kuinka monta kertaa vaan, mutta siinä tulee ehkä juurikin tavallaan tämä sama vinkki, vaan se niin kuin kokeilu, ideat, uusien lemppareiden etsiminen, on ne reseptejä tai tuotteita ja muuta. Ja just muistan, että toi Pavelin kommentti oli tosi tärkeä, koska meistä melkein kaikki on varmaan tehnyt joskus semmoisen siirtymän, että ne on vaihtanut lehmän maidon rasvaisuusmuodosta toiseen. Ja me ei yleensä ihan loputtomasti jakseta väitellä siitä, että onko kevyt maito ihan hirveet ja rasvaton maito tosi hienoa ja muuta. Et me kaikki tiedetään, että kun sitä vaihtaa niin kuin rasvaisuudesta toiseen, niin se aluksi maistuu tosi hirveältä. Se seuraava rasvasempi tai rasvattomampi maito. Ja sitten parissa viikossa siihen tottuu, ja se maistuu normaalilta, ja se edellinen maistuu hirveältä. Ja tämä samahan käy melkein kaikkien niin kuin vegaanisten tuotteiden kohdalla, että jos sä haet tällä tavalla korviketta, mä oon itse maistanut lukemattomia vegaanituotteita, ja ollut ekalla kerralla silleen, että hyi, ihan hirveätä, koska mä oon odottanut sitä maidon makua tai vastaavaa aikoinaan. Mutta just tämä, että meidän makuaisti on sellainen, että se vierastaa asioita, joista me odotetaan, että se maistuisi juuri tietyltä, eikä se maistu siltä. Että se ei ole kysymys hyvyydestä, vaan tottumuksesta pelkästään. Mutta just tämä voi musta lähteä testaamaan, etsii omia uusia lemppareita ja sitten niinku lähtee lisää niitä ruokavalioon enemmän kuin ehkä silleen, että kerralla yrittää kauheasti luopua eri asioista, vaan hakee niitä uusia vaihtoehtoja. Mä sanon vielä yhden tähän, niin yksi minkä mä suosittelen vaikka, että vinkkaa ihmisille, ketkä ryhtyy tai kokeilee, on se, että hei, että varmasti tuotteet myös ei aina ole hyviä tai ei ole sun makuun. Et mä kuulen tosi moni nuori etenkin laittaa meillä vaikka TikTokissa viestiä, maistoin kerran vegeruokaa koulussa, en enää maista ikinä. Tämä on sama, kun sä kävisit kerran ulkona ja silloin satoi, niin sä oot sellainen, että tämä ei ole mun juttu. Tää ihmisiä pitää muistuttaa, että sun pitää kokeilla ja sä et välttämättä tykkää ja se on okei. Vegejuustojakin on niinku pelkästään möillä niinku 4. Nyt on niin paljon helpompaa kokeilla ja myös pettyä välillä. Kävin kerran ulkona ja silloin satoi ja lopetin kokeilun. Siihen on kyllä yhden meidän aasin kokemus elämästä noin yleisesti, että hän vihaa 95% sääilmiöistä Suomessa. Hänellä on vähän raskas elämä, että hän on vähän riepu. Ehkä toi kysymys on sille vähän haastava, että toi mun mielestä riippuu hyvin paljon siitä, että onko jo niin kuin valmiiksi utelias kasvisruoan suhteen tai onko vaikka jo niin kuin tehnyt siirtymää vai onko tekemässä siirtymää siitä, että syö sinistä lenkkiä ja juo punaista maitoa. Onko se ruokavalio? Siinä on aika iso haarukka. Mutta ehkä niinku turvallistahan on miettiä ne omat lempiruuat ja lähteä niitä modaamaan tai katsomaan suoraan valmis resepti sille omalle lempiruualle, missä ennen on ollut siinä se liha ja sitten sen proteiinin lähteä vaihtaa tai sitten, että ottaa näitä perinteisiä vegaaniruokapäiviä viikkoon ja lähtee siitä kokeilemaan, että mikä maistuu ja mikä ei. Tai Suomi on maitomaa, niin kuin tässä todettiin, niin jogurttipuolihan kasvaa koko ajan, että sehän on tosi helppo lähteä sieltä kokeilemaan niitä maitoja tai jogurtteja, että mikä maistuu ja mitä vaikka omat lapset suostuu syömään tai mikä menee mulle ja mun kumppanille ja näin. Tai sitten toki ruoka on sosiaalinen kokemus, että kokeilee sitä kokkaamista vaikka jonkun kanssa tai syö yhdessä, niin sehän totta kai myös
luo joko hyviä tai huonoja kokemuksia, mutta ainakin sen kokemuksen saa jakaa jonkun kanssa, eikä tarvitse niinku itse olla sitä mieltä, että hyi, mitä paskaa teen ja en koskaan enää syö pavun papua. Mulle pointti. Tämä meni. Saat vielä Pavel palata siihen sitten. Sillä välin kun Pavel muistelee mitä piti sanoa, niin jos yleisössä on jotain kysymyksiä tai kommentteja, niin nyt saa... Ei saakaan. Mulle unohdan taas. Niin siis tosi moni sanoo myös, että hei mä voisin olla vegaani, mutta vitsi mä rakastan juustoa. En mä pysty olla. Niin siihen mä sanoisin, että no mutta oon muuten vegaani ja syön niitä juustoja ja palaa siihen sen jälkeen, kun kaikki muu on veganisoitu. Et tosi usein tämmöinen täydellisyyden tai niin 100% niin vaatimus itseltään estää myös sen, että no tee sit 80% nyt. Tee sen kaiken muun, mihin sä oot valmis nyt, ja sitten palaa näihin juustoihin myöhemmin, koska ne selkeästi niin kuin, saattaa sit myöhemmin myös muuttua sit, että miten sä juustoihin suhtaudut silloin. Koska itselläni kävi silloin, että kun mä vähensin juustojen kulutusta ja vähensin maidon kulutusta, niin sitten mun lempparijuusto Oltermanni rupesi haisee pierulta. Aina kun mä avasin jääkaupin, mä sanoin, että mikä täällä haisee? No se oli minun entinen lempijuustoni. Ja niin kuin, että makukokemus ja hajukokemukset muuttuu tosi paljon, niin siksi meidän ei tarvitse olla tälleen joko tai. Ja sitten hirveästi puhutaan vaikka jotain, että oletko aina ollut täysin vegaani, oletko ikinä tehnyt mitään erhettä ja muuta, niin mä vähän melkein niin kuin kannustan, koska ihmisille jää juuri tämä, että kun makuaisti muuttuu, hajuaisti muuttuu, sitä on tutkittukin, siis jos on jonkin aikaa vegaanina, niin haistaa ja maistaa herkemmin niitä eläinrasvahajuja ja makuja, ja ne on aika epämiellyttäviä, niin jos sä luot sellaisen niin kuin ajatuksen, että mun vaan joka päivä tekee mieli maitosuklaata tai sitä tiettyä juustoa tai muuta, niin olet hetken ilman, joku päivä sallit sen, niin tosi usein käy niin, että se ei maistu samalta, kun sä muistelet, että se maistuu. Että sulla on semmoinen taivaallinen, täydellinen sen ajan niin kuin makumuisto mielessä, sit sä maistat sitä jossain vaiheessa palan, ja se ei maistu siltä, miltä sä muistelet, ja silloin se semmoinen jatkuva vainoava, olen joutunut luopumaan tästä ihanasta jumalten nektarista, niin sitten se niin kuin lievettyy tosi paljon. Mikä se kenellekin on se jumalten manna. Jes, oliko nyt palataan vielä yleisökysymysten äärelle ennen kuin Sallan pitää kiiruhtaa ratikkaan, jos teillä on kommentteja, niin nyt saa julkisesti esittää, mutta kaikkihan me nyt käytiin tyhjentävästi tässä läpi, että ihmettelisin, jos jollain olisi jotain kysyttävää vielä. Eli tähän väliin annetaan isot uploadit meidän paneelikeskustelijoille. TV-mainospätkä tähän loppuun. Moni varmasti muistaa vuoden takaa, kun Vegaanihaaste oli huomenta Suomessa kokkailemassa Martti Suosalon kanssa. On kuulemma vuoden katsotuimpia Huomenta Suomi-pätkiä. Ensi viikon sunnuntaina meidän Vegaanihaasteen tiimin ihana Mahla, joka on täällä jossain, niin häntä osoitellaan tuolla. Mahla on tällä kertaa Joonas Nordmanin kanssa Huomenta Suomessa ensi viikon sunnuntaina. Ja tosiaan mainostakaa kaikki yhtään vege-uteliaille tai jo kasvissyöjille, jotka ihan vegaaneja, niin Vegaanihaastetta, koska me ollaan vaan niin, tässä saa itse kehua, me ollaan ihan hirveän tykätty kampanja, että kun ihmiset liittyy meihin, niin sitten ne on niinku tosi onnellisia ja 99% suosittelee meitä, niin suositelkaa te meitä eteenpäin. Ja kiitos, ja käskekää ihmisten tulla syömään pizzaa, niin silloin on helpompi ryhtyä vegaaniksi. Kyllä muuten kaikki on helpompaa. Nyt kun ruvettiin kehumaan itseämme ja tekemään kaupallisia tiedotteita, niin muistakaa, että koko tammikuun ajan meillä on täällä myöskin vaihtuva kuukauden pizza, eli viime vuoden suosituimpia kuukauden pizzoja, ja niistä kaikesta myynnistä lahjoitetaan sitten 10% vielä Vegaanihaasteen toimintaan, että on ensi vuonna vielä siistimpää. Nyt varmaan toivotamme kaikille erittäin mukavaa alkaneen vuoden jatkoa sekä hyvää pizza-iltaa, ja vieraiden kanssa saa käydä täällä läpillä ja hypistelemässä ja mielellään ostamassa näitä kannatustuotteita ja myöskin tiskiltä virvokkeita ja pizzaa. Sitä varten me täällä olemme. Kiitos kaikille. Oli tosi kiva ja onnistunut ilta ja mukavaa, että täällä on näin paljon jengiä ja kaikilla oli näin hauskaa. Kai. Kiitos.